auton ovet kii. Mun ei tarvi ajaa. Katon sua, ku hymyilet. Onnen tyttö mä oon. Teit soittolistan niin. Mä tänään töihin vasta 1:00. Mulla on tässä aamulla aikaa tehdä vähän muita juttuja. Mä ajattelin ekaksi taklata noi tiskit tosta, kun ne välillä pitää taklata. Ne läsit itestään. Nyt mulla oli vihdoin hetki aikaa valmistella vähän voiteita ja öljyjä. Ja mä sitten niitä pakkailin ihanille ihmisille, jotka niitä haluaa. Siellä on nyt pakattuna öljyjä ja tuoksuja ja voiteita ja salvoja. Ja nyt mä menen lähettämään. Kun siellä Euroopassa se kristinusko jo oli olemassa, niin sitten niiden piti käydä värväämässä lisää sitä jengiä. Joo, no niin. Selitä, mitä tarkoittavat kymmenyskirkolle. Kymmenyskirkolle, eli se on vähän niin kuin vero, maksu, se on tää, missä se on? Se on, eikö tossa? On niin ihana ilma, että oli pakko tulla vähän fiilistelee. Eilen oli kova myrsky ja nyt kun kävelin tänne rantaan, niin huomasin, että oli puu kaatunut tuohon meidän puuliiterin päälle. Jotenkin myrskyt on mun mielestä... Mä jotenkin tykkään niistä ja kovasta tuulesta. Siinä on sellaista voimaa ja... Hienoa, jotain hienoa. Mut sit mua samalla pelottaa just se, että... kun me asutaan täällä metsän keskellä, että just jos puita kaatuilee tai että jotain muuta tapahtuu. Kasvihuonekin on, joka seinältä on nyt revennyt muovit, voi ei. Joka puolelta. Siinä on mun salvia, toivottavasti se pysyy hengissä. Tää on Henna laittanut vähän ujon pituisen ruumin siihen, että tää oli tullut täältä alas ja varmaan sitten rikkonut tästä näitä muoveja. Ei siinä mitään, no big deal, mutta mä tiedän kanteeksi tätä nyt talveksi alkaa tähän ehostaa, että ehkäpä vasta sitten, jos mä laittanut tuolta alkaen, en. Jos mä sitten keväällä fiksailen tätä. Helmetun maailma, helmetän sua elämän. I draw. There you go. Okei, okay, onks meidän ruoka valmista? Hyvin nukuttaa. Onko se kuollut? Ei ole. Ei ole. Sun mielestä mulle kuuluu järkkää juttuja ihmeellisiä.
elossa. Et voin olla missä. Elämä meitä odottaa. Kuulenko, tunnenko, sanonko, aionko, lupaanko, teenkö sen? Nyt treenailen vähän keikkasettiä. Mä oon parina iltana tässä nyt laulunut jo läpi näitä biisejä, mitä ei oo vedetty sitten, oliko se Pikkuhanhessa elokuussa. Oh my god. Huomaa, että oon laulanut silloin, kun mä tein sitä biisiä, niin pihabiisiä, niin ei tietenkään tullut kauheasti laulettua. Vitsi, miten minkälaista kiekumista olikaan noin ekat sessiot, kun aloin laulaa näitä. Noiden koneraitojen kanssa laulaminen on kohtis armotonta. Että kyllä tästä nyt tuntuu jo lämpeämmän kuin mutta oh my god, mitä raakkumista oli. Mä ajattelin, että ei vitsi, tällaistaks tää oli. Sori, etten sano niitä nauhalle. Ne olisi varmaan ollut tosi viihdyttäviä pätkiä. Joo, mutta antaa mennä babyä. Treenailen tässä just parhaillaan. Meni sähköt poikki, mutta nyt näköjään taas toimii. Kädet toisiinsa solmien.